Terve taas kaikki pikku kodin karvapallerit ja tervetuloa kanavalle. Backlife täällä jälleen. Meni hetki viime videosta. Pelikin kerkes ilmestyyn tässä välillä. Elikkä ei pelata edes betaa enää. Tää on nyt ihan the real deal niin sanotusti. Hyvä homma oli se, että kortit ei kadonnut mihinkään. Elikkä nää, mitkä mä sain grindattua ennen tätä julkaisua, niin ne säily. Sen sijaan kulta jouduttiin grindaa. Huomasin, että ei ollut enää tarpeeksi mania pelata areenaa, niin pari peliä tuli pelattua, niin taas menee mukavasti. Käydään katsomaan, onko meidän ääriheikko rogue deckeiden täällä olemassa, ja on. Tästä on nyt sen verran aikaa, että mä en edes muista, mitä mulla oli. Mä muistan vaan sen, että on erittäin huono. Mutta pelataan tää pois. Päästään uuden draftin kimppuun. Kuulostaa hyvältä, miksei. Muuta en muista kuin, että mulla oli Defiance Banditteja tässä monta. Olisiko peräti 4 ollut? 3 ainakin. Mutta niitä nyt lähdetään kumminkin kalastamaan. Toivottavasti päästään pelaan toisena. Eikä päästy. Me voidaan kyllä ehkä kombota kakkosturnilla, niin Deadly Poison, kolmosturnilla anteeksi tämän kanssa. Mutta nakataan nyt vaikka Betrayal vaihdetaan. Saatin toinen. No, ei huono, ei huono. Täällä jotain saadaan aikaiseksi. Ilman muuta me kombotaan toi tää, niin jonkun näistä kanssa. Voi olla, että ekalla törnillä ei saada pelottua mitään. Katsotaan, mitä meille tulee täältä flopista. Kunhan kaveri valittis ensin korttinsa. Kas niin. Eli ei saatu mitään. Ei saatu mitään. Hyvä, ettei tollakaan ollut mitään. Nyt voitais ottaa... otetaan aseet ja sitten kombotaan kolmosturnille niin myrkky ja Defiance. Näin. Ei hyökätä vielä. Mä säästän ton chargin. Koska me saadaan tästä nyt sitten plus 2, eli me saadaan kolmoset hyökättyä 2 kertaa, niin kannattaa tehdä. Okei, Loot Hoarder, ei mikään huono peli, mutta meillä on parempi, luulisin. Noin, nyt saadaan kompottua Defiance. Ja sitten kilkataan Hoarderi pois. Se sai sitä kortin, mutta minkäs teet? Ensi turnille, jos se pelaa jotakin kaksi, jos pelas 2 tai 3, voidaan heittää toi, mutta muuten me ei saada nyt komboa sitten enää tälle. Mutta katsotaan mitä homma etenee. So many possibilities. Okei, sieltä tuli 1-4 tontti. Me saadaan se kilkattua pois. Okei, toi oli ihan hyvä, että me voidaan käyttää se tämän kanssa. Mutta nyt otetaan niin, että smäkätään sitä ensin näin. Ja sitten tällä meidän 2-1:llä. Tällä otetaan aseet. Ja muuta me ei halutakaan tehdä, koska mä en halua pelata tätä niin sanotusti raakana. Eli mä haluan sen kombon siitä. Muutenhan me joudutaan odottelemaan sitten
peräti 8 turnia, että me saatais tuosta toi combo. Mutta toivottavasti me nyt saadaan joku, edes, joku pikku minioni tuolta, niin saatais taas pelattua toi Defias. Okei. Okay. Saatiin jeti, mutta se ei valitettavasti riitä. Eiköhän me nyt tehdä sitten kuitenkin niin, että pakko tää on pelata. Tehdään niin, että kilkataan eka tuolta toi suoja pois. Noin. Sitten vaihdetaan tää siihen. Ja pelataan jeti. Yhtään en muista, mitä siellä oli. Kyllä pitäisi olla jotain pikkuminen. Okei, sieltä tulee nyt varmaan... Kato taas. Muistaakseni sillä ei mitään... Mitään pitää olla, mikä poistaisi 5. Okei, no 2 korttia yhdestä, aika kalliita vielä, niin se käy kyllä mulle. Mutta nyt me ollaankin jo sitä 6 manasta, eli voidaan ihan kevyesti pelata tää. Ja säästetään tää charge, jos sattuu olla, että tulee käyttöön. En halunnut tehdä sitä yhtä vaurioa nyt tohon suotta. Tän suotta ja suotta. Ensi kiekalevystä edelleenkään pelaa mitään. I wonder. Mutta sentään meillä on nyt Assassination, tai kun sori, Assassinate kourassa. Eli me, jos pelaa jotain pelottavaa, niin voidaan kompota tää ja sitten Defias, se voisi toimia. Toisaalta voidaan saada se halvemmalla. Katsotaan mitä saadaan. Saadaan 3 lesse, eli nämä meillä on sitten ilmaisia. Tää ei ole vielä täpännyt kertaakaan. Ja nyt tulee sentään koini. Elikkä... Ykkösen tontti. Sitten vielä Soulfire. Tää käyttää ihan järkyttävästi noita kalliita kortteja. Nyt sitten. Kysymys kuuluu, haluammeko me käyttää Betrayalin? Päästäis tästä ainakin eroon. Sitten jos me käytetään sen, niin sitten me voitais kompota. Tää saatais 2 vaurioa tähän. Silloin me saatais puhdas trade. No miksei. Mutta oikeastaan tehdä tääkin. Kokeillaan tätä. Noin. Tai itse siitäkin me saatiin kompo. Erinomaista, erinomaista. Okei, Betrayal. Noin, se tipahti siihen. Oikeastaan voitaisiin käyttää tätä Assassinate, kun se on aika... Mä luulen, että toi on se vetä arvokas kortti, että... Heitetään Sevex. Sit saatiin... Outtown. Ei kun turpaa vaan. Okei. Okay. No nyt se täppäs. One of your minions dies, draw a card. Joo. Sehän voiskin toimia, eli koska me nyt me ruvetaan treidaamaan. Noin. Sitten saadaan tosta 2 vaurioa, eli se me saadaan tipautettua todennäköisesti tää Violet Teacher, ja saadaankin. Noin. Varmaan nyt meidän kaikki kortti palaa. Sitten kilkataan tällä. Noin. Sitten me itse kilkkaamme. Saatiin muuten tikru siitä. Sitten käytetään toi toho. Saadaan taas kortti. Noin, ja sitten turpaan. Tämän takia aseet kannattaa usein säästää.
No niinku healthin kannalta mulla on aika lailla tasoissa. Taas tulee lepnoomia. Mä en halua vielä tuota Petrelia pelata. Saatiin toinen Defias, eli plus 2 attackia tälle turnille, kenelle me se annetaan. Todennäköisesti tälle meidän tonttiotukselle. Noin. Sitten pelataan taas Defias. Sitten lähdetään treidailemaan, eli tällä me kilkataan toi pois. Ja lopuilla vedetään turpaa, koska muuta me ei voida tehdä. Aseet otetaan tietty. Sillä on 6 enää jäljellä, eli me voitetaan ensi kerralla. Voidaan vähän pistää vielä tosta ykkösellä turpaa. Elikkä jos siltä ei nyt löydy... Okei. Okay. Ei haittaa. No, se häviää silti. Edelleen se häviää. Tosin se tietää se jo itsekin. Yes. Ei mitenkään liian dramaattinen voitto. Voitto on voitto. Tämä meidän dekki elääkin vielä. Olen aivan varma, että se tipahtaa tähän, mutta... Kuinka ollakka. Toisella se pelasi kyllä tosi huonosti, mä voin sanoa. Siis en nyt väitä, että itse olisin mikään mestari tässä, mutta siis toi oli huonosti pelattu. Käytti niin kuin arvokkaita poistokortteja, käytti niin kuin ihan tommosiin käytännössä meikäläisiin röpökortteihin, mikä ei olisi kannattanut käyttää niitä. Se olisi kannattanut säästää ne. Okei, okay, druidia vastaan. Nyt päästään sentään pelaan kakkosena, eli me saadaan... Me saadaan hyvä kombo tästä. Poistetaan toi. Ai. Nyt on aika hyvä käsi. Toisaalta druidia vastaan, niin... Katsotaan, miten meidän käy. Se kun päästään 8-törnin, niin druidilta rupeaa tulee niin kuin aika pelottavaa tavaraa, eli oikeastaan mä olisin säästää tämän mun Petroyalin. Okei, sieltä tulee sitten ykkösen vauriot. Saatiin toinen Petroyal. En halua pelata tätä vielä. Mä haluan pelata mieluummin sen ton Cobran kanssa sitten, kun on mahdollista, mutta vedetään tosta turpaa ja tää on vielä toi ykkönenkin tosta. Koska nyt ei ole edes myrkkyä eikä mitään, niin me ei saada buffattua tota asetta. Ensi kerralla heitetään peliin Cobra. Joo. Kyllä. Ja sitten kilkataan tää tästä Vex. Ja säästetään toi charge, jos me sanotaan vaikka tarviin sitä. En välttämättä olisi käyttänyt. Mutta hän nyt halusi sen tehdä. Jeti. Ja taas säästetään toi charge, koska me ei saada sitä uudistettua. No noita siellä nyt piisaa. Olis mieluummin ottanut sen tontin siitä, eikö tuossa sellaisenkin saanut? Ei olis, keiku. Sitten... Mä haluaisin noin mulla toinen Petroyalikin tossa, eli mä pääsisin näistä kyllä eroon.
ero on kyllä ihan kivasti. Mä saisin vielä ton bandiitinkin. Saisin se jopa ilmaiseksi. Miksei, miksei. Noin. Toi vaihtuu tuo. Sitten vedetään turpaa ja sitten me saadaan uudet aseet vielä. Ja taas meillä on tämä board control. Tosin tällä tyypillä on enempi kortteja. Okei, se kilpkaa varmaan ton jetin tosta pois. Noin. Otti 3 vaurio prosessissa. Sitten tulee vähän tuon desperation play. Noita nyt yleensä ei pelata niinku ilman minioneita. Otais 6 manaa, eli voitais heittää joko Divine Shieldillä 3-3 taikka tää tontti, mutta nyt se ei ole mitään pelottavaa kentällä, niin heitetään tosta tollanen. Sitten vaihdetaan tää noin. Bandiitilla turpaa. Sitten vedetään turpaa. Että saadaan vielä tosta uudet aseet. Ensi kerralla heitetään tonttipeli. Ellei sillä tule jotain muuta. Muuta voidaan pelata Corehoundi. Okei, sieltä tuli se tontti. No, nyt tiedä. Saada sitä komputtua, niin me saatais 4 vaurioa siihen. Mutta me ei saada sitä tehtyä vasta kuin ensi kerralla. Päästäis kyllä eroon tosta. Päästäis kyllä eroon siitä ihan kevyestikin. Voitaisko se tietty pakottaa se hyökkään tähän? Ellei mä haluu Corehoundia. Joutuisin vaihtaa nämä molemmat. Sen tosi toi ei eläis kyllä. 5-6. Joo, tehdään niin. Toivottavasti. Tai ei mene persille. Eli noin. Sitten... Kilks. Kolks. Ja kalks. Sieltä tuli semmonen. Tosta me ehkä halutaan päästä eroon. Harmi, ettei mulla on nytte... ...kee mitään, mikä siihen toimis. Saatiin tosin toinen preparation, elikkä... voitais pelata näistä jompikumpi ilmaiseksi. Harmi, että on tossa keskellä. Voitais sillä listiä tietty toi. Se voisi toimia. Joo. Teemme niin. Sitten saadaan tosta 4 vaurioa. Sitten me itse poistetaan toi. Se voisi periaatteessa pelata toiki. Tosin nyt lähestytään. No ei sen väliä. Tää voi olla mennä persiilleen, mutta... Pakotetaan sille toi... toi. Kill turni. Elikkä nyt mä tapaan sen ensi kerralla, jos ei se keksi jotain. Kappas. Tuota korttia mä en ole nähnytkään. Ei mitään. Hitto, tähän menee niinku paremmin kuin olisi odotettu. Saatiin kivasti kultaakin. Päästiin 3. tasolle. Ehkä nyt ollaan jo niin kuin ikään kuin voiton puolella, eli 3-2. Kyllä me nyt jatketaan tätä niin pitkään kuin voidaan. Valera,
versus Anduin. Sitten on Poppi. Päästään pelaan kakkosena. No, saatiin tää meidän pikku gimmick-kortti, mutta miksei. Voitais periaatteessa nyt heittää vaikka toimenolle. Kolmostyönnin jeti. Miksei. Tai voitais pitää, jos se heittää jotain. Kokeillaan sitä kolmostyönnin jetiä. Varsinkin kun saatiin vielä Cold Bloodkin, niin... Kysymys kuuluu, haluanko mä tänne Kenturalle tämän. Destroy any minion damaged by this minion. No se on se nyt, niin. Mikä mä haluan mieluummin sen kolmostyönnin jeti. Toivottavasti en tehnyt virhettä juuri nyt. Mind if I roll need? Koska nyt ei oikein saada mitä me haluttais. Voin ottaa aseet. Kilkata se tosta pois. Ei se vaan nyt pääse buffiin sitä liikaa. Miten se törinä saadaan tuo jeti sitten peli? Onneksi siihenkin meillä on vissiin ratkaisu. Luulisin ainakin. Sitten tulee tosta jeti. Joo, kyllä me sitä saadaan poistettua. Varsinkin tällä. Jahas, nyt sit tulee kymppi. Kymppi, okei. Okay. Ei se mitään, meillä on edelleen assassineet on täällä kourassa, niin sillähän me siitä selvitään. Tosiaan ei voida pelata sitä vasta kuin ensi kerralla. Milläs tähän vastataan? Kokeillaan tätä. Sitten voitais tehdä siihen tosi 4 vaurioa, mutta se ei riitä. Sillä jäisi edelleen 2. Elikkä pelataan sitten tää Defias. Kyllä. Ensi kerralla voidaan sitten assassineita tossa. Tosin nyt se on huolissaan tästä. Mutta katsotaan. Okei. Okay. Saatiin expellikästää 3 vähemmän, eli me voitaisiin pelata tää 2. Ja sitten mitäs meille jäisi vielä sitten 3 manalle. Voitaisiin että tosta 4 vaurioa ja tosta saada vielä buffit, eli okei. Okay. Sitten tuhotaan se. Sitten tosta 4 vaurioa tohon. Noin. Sitten voitaisiin oikeastaan antaa vielä jollekin tosta 4 vaurioa, eli vaikka nyt sitten tolle. En mä halukaan hyökätä, koska ei ole tarpeeksi, eli noin. Se olisi siinä. Tuohan toi papin toiminta vähän niinku perustuu, että puffataan ihan hemmetisti otuksia, mutta sillä lailla, että pystyy counteraan, että sä niin kun aina poistat sen ne minionit kentältä, ettei se pysty tekemään sitä. Ilman minioneita, niin papilla ei oikeastaan ole paljonkaan. Tässä voi tehdä.
Keiköhän me sitten heitetä sinne tää peli. Ja muuta meistä varmaan tehdäkään. Koska toi treidaa tohon ihan kivasti. Jos sieltä löytyy joku Holy Nova, niin sit toi assassini delaa. Mutta katsotaan, se vähän riippuu mitä se on vetänyt. Bring me steel. No, toi ei paljon harmita tässä vaiheessa. No, kiitos. Otin tuonne stealth-jotus. Silloin se kyllä vaihtuu tohon, mutta no minkäs teet. Halutaan, että se nyt buffailee niitä mitenkään liikaa. Sitten tässä vaiheessa voisi olla joko tämä. Tai tämä. Toi meidän tontti nyt kuolee tuosta joka tapauksessa, niin... Mitä nyt tää? Sitten aseet vielä. Nyt se sitten varmaan, jos ei sitä löydy jotain korttia kädestä, se kilkkaa ton mun tontin tosta pois. Se joutuu kumminkin Katsotaas. Oho. Otas kombolla kaksi vaurioa. Meillä riittäisi jopa manakki, eli me saadaan kevyesti päästään tuosta sen limasta eroon. Noin. Sitten varmaan halutaan päästä eroon tuosta sen jetistä. Elikkä... Noin. Poistamme sen ihan korkeimman omakätisesti. No, se saa Ravenhold Assassinin. I hear you got a problem. Minkä se sitten pelaakin. Harmillista tosin, että nyt me tipahdetaan niinku kahteen healthiin ton takia. I hear you got a problem. This is our town, scrub. Yeah, beat it. Enkä mä voi osua siihen millä. No. Sitten ryshataan. Okei, sieltä tuli tontti. Saatko buffattua sitä millään? Jos saa, niin se on meillä vähän huono. Se nyt haluaa antaa minioneita kentälle, koska se tietää, että meitsi täältä tulee. 14 vaurioa. Saanko mä tehtyä sen? 6-9, joo, kevyesti. Nyt sitten mietitään, me halutaan päästä tästä eroon. Nyt sillä on Divine Shield. Halutaan ollaan repoutukselle kilkata se eka pois sitten, eli todennäköisesti tällä. Noin. Sitten halutaan tehdä 5 vauriota tuohon. Eli kokeillaan tätä sitten. Noin. Sitten katsotaan paljon meillä vaurio, eli tosta tulee 6, 9, joo, siinähän se on.
Noin. Winstriikki sen kun jatkuu. Nyt ollaan 4-2. Tämä jatkuu oikeasti nyt pitempään kuin mitä mä olin kuvitellut. Ei pitänyt pelata kuin yksi peli tällä. Voipi olla, että nyt kyllä hävitään. Varsinkin kun mennään vielä ekan. Ja toi on ihan karmea aloituskäsi. Eli me vaihdetaan nyt kyllä aivan kaikki. Eipä tullut paljon sen parempaa. Saadaan tosin, on tässä se etu, että voidaan pelata ensi kerralla voidaan tässä jo pelata assassineita, mutta täältä tuskin tulee mitään semmoista, missä kannattaisi keskäyttää. No sit saadaan aseet ainakin. Kilkataan sitä kerran. Se on tuo raaka bomberi. Oi, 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 oi. Nyt oli huono tuuri. Voitaisiin päästäisiin kyllä tietty eroon tosta. Jos me heitetään sitä Deadly Poison, mutta se ei olisi nyt, kun mä menin kilkkaan kerran, niin kovin järkevää ei kenties. Tän on se itse asiassa. On se, toivottavasti. Ei se olekaan, kun en mä saa sitten ei riitä manat. No poistetaan se nyt joka tapauksessa. Tää nyt ei ehkä ollut ihan optimaalisinta, mutta... Tulee sitten kolikolla joku nelosen otus todennäköisesti. Joo, ei huono. Päätti olla hyökkäämättä. Voitais poistaa se, jos me haluttais, mutta eri asia on, halutaanko me. Nelosella voitais heittää toisen ja treidais siihen, mutta se kyllä kannattaa kilkkaa sen tuolla aseella. Mutta eipä tässä oikein muutakaan nyt voida tehdä. Aha, sitä ei voi sitten pelata. Hah, ongelmallista. Voinko mä nyt pelata tää sitten? Tosiaan mä peittäisin tän ihan tosta vaan niin kuin noin. Tyhjänä. Niin. Sitten mä voisin poistaa sen tällä. Ja no, miksi se ei toimi sun näinkin? Toimihan se näinkin. Jos ei se saa tosta listittyä, niin tarkkaan Andrew Dwarf on meidän ensi kerran play. Okei. Tuo me voitais oikeastaan poistaa hyvinkin nopeasti. Nyt se saa sen kilkattua itse. Neljä damagea kombottuna. Se olisi kyllä halvempi korttikin. Joo, tehdään niin. Muuta oikeastaan ei voikaan tehdä. Mm.
Noin. Sitten turpaan vaan ja onnea. Ja siinäpä se. Ensi kerralla on sitten 6 manaa. Harjoittaa edelleen enkä oikein mitään, mitä voitaisiin pelata. Okei. Okay. Fiksua tietti käyttämättä ton aseen. Harmi, että meillä ei riitä manat näitä molempien pelaamiseen. Mutta heitetään toi nyt sinne. Ja. Haluanko mä poistaa ton? En välttämättä. Enkä mä en halua siihen yhtäkään vaurio tehdä. Jos sieltä löydy jotain suoraa, millä se saa sen poistettua, niin oman kumman noista se menettää. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Seiskatörnillä sitten Corehoundi. Tuli toinen 2-4. Halutaan varmaan aika hätäseen päästä tosta eroon. Onneksi meillä on siihen ratkaisu. Saatiin jeti. Sitten me kyllä nyt poistamme tämän. Sitten meille jää oikeastaan enää tämmönen vaihtoehto tehdä. Nyt tulee 6 vaurioa. Eli meille jää 6. Täs, nyt jos ei saada tonttia ensi kerralla tuosta flopista, niin näyttää vähän huonolta. Katsotaan, mikä sieltä tulee. Ja ei tullut tonttia, eli ai. Vaikuttaa nyt siltä, että hävitään. Kyllä, ei voida tehdä mitään. No, se oli siinä sitten hyvä peli. Well played. Kas näin päättyy äärihuono rogue deck-kortti. Saatiin vielä kultaakin. Millä mentiin pitemmälle kuin olen ajatellut. Eli saatiin 4 peliä ja peräti voitettua. Olin ajatellut ehkä maksimissaan 1 tai 2. Mutta tämä meni ihan hyvin. Nyt saadaan sitten... Saatiin 75 kultaa, mikä ei ollenkaan huono, sekä, mikä tärkeintä, pakkakoritteja. Mennään katsomaan, mitä saatiin. Ihan peruspakka, ei mitään ihmeellistä. Tätä mulle ei vissi vielä ole. Ehkä ihan jees, mutta explosive shottiakaan mulle ei vielä ole. Perus ok. Siinä. Kiitoksia, että seurasitte. Seuraavassa videossa tehdään taas uusi arenarundi. Nyt on jo tarpeeksi kultaakin, eli 400. Me päästään ainakin 2 kertaa pelaamaan nyt areenalle tästä suoraan. Niin jatketaan tätä areenaa. Kenties pelataan näitä mun jotain omiakin pakkoja. Koitetaan vähän nousta tuolla ladderilla. Eli jos päästään sinne 20 tasolle, niin saataisiin saataisiin tänne tää uusi päkki sitten tänne meidän kortteihin. Elikkä näillä eväillä. Kiitoksia. Te jaksoitte katsoa. Nähdään.